Aikuiskasvatuksen kilta on järjestö kaikille kasvatuksesta ja koulutuksesta kiinnostuneille. Me kasvatustieteilijät usein mietitään, mitä meistä tulee isona, mutta meillä on monia mahdollisuuksia. Kato vaikka. Moikka, mä oon Rosita Vakkola. Mä opiskelen Helsingin yliopistossa yleistä ja aikuiskasvatustiedettä nyt 5 vuotta ja valmistun ihan pian. Mä työskentelen Studentworkilla rekrytointitiimissä Junior Consultant Managerina. Terve! Mä oon Arttu Hautala, yhteyspäällikkö eli Contact Manager Cleac Oy:ssä. Moi! Mun nimi on Jenni ja mä työskentelen tutkimusavustajana koulun kehittymiseen liittyvässä hankkeessa. Moikka, mä oon Heini, melkein valmis kasvatustieteilijä ja töissä talent managerina Startup Refugeesilla. Moikka, mä oon Laura. Mä oon projektisuunnittelijana Vantaan kaupungin digiluokkahankkeessa. Mä oon Petra ja mä oon henkilöstöassistentti opetushallituksessa. Moi, mä oon Laura, mä oon tutkimusavustaja. Moikka moi, mä oon Lehtosen Mikko, teen järjestötöitä Suomen partiolaisilla hallintopäällikkönä. Mä oon Viivi ja mä oon töissä tiedottajana Tutorhausella. Moi, mä oon Marianne ja mä oon harjoittelijana ulkoministeriöllä poliittisella osastolla. Moikka, mä oon Aino ja mä työskentelen Staffing and Recruitment Assistanttina Academic Workilla. Moikka, mun nimi on Anni ja mä työskentelen valmennuskeskus Publicilla uravalmentajana. Tulevaisuudessa mä kuitenkin aion työllistää itseni toimimalla yrittäjänä. Me Killassa halutaan olla mukana just sun matkalla työelämään. Tuu mukaan!